seinän läpi yksi meno pojat. Neposesta ei kuulu. Aijaa. Pikku fliks. Mitä? Aina. Mikä savu? Siihen pano savu. Kova. Se ei ota mitään. Nice. No. Hiuottaa ärsyttää. Meikä vaan. Havana huonoin valo. Että post. Eiku niin, teänpänäike. Joo. Ei Teänpänäike. Niin väärin voi sanoa. Teänpänäikestä tulee kyllä Danni. Se korva ärsyt. Otitko vähän teänpänäkeä? Ite sanoit kerran, että punainen. Punainen pommi. Punainen pommilla. Sitten vielä yskii mukaan. Ei jää ihan mukaamasta yskisit. Siinä parvekkeen alla. Se on Franssi. Missä mihin se meni se parveke alla? Siellä! Mene siitä. Kyllä vähän pätkii. Onko pitää opettaa Antelle mappeja? No sit. Silloinhan se nimenomaan ohikiista. Tää on Ranssi tää, joka tässä nyt tällä. Joo. Tää semmonen veijar. Ne on tosiaan pääsee jo nousussa tällä tulemaan, että kaikki longilla. Eikä ja pääse. Fransikoda. Eikä pääse. Hyi! Vähän se lähti kilta. Oi, mitä siinä? Oho! Sieltä lähti Theater-kommentit päälle. Sieltä se tulee. Jää, pistäs kopeet pois. Ootapa. Milloin se tulee siihen maailmankenkässä? Linja de pizza soy. Linja de food, no. Linja de pizza, okei? Koira! Jää! Maini. Tulee aale. Aale kaikki tulee. Joo, näköjään. Hyvä. Ota eis. Anna vaan. Ei voi ampua. Molemmat siinä! Se oli Franssi niin ihana. Tänä hiivi. Poroistiensä. Ei se tapas. Mulla on jokin Tekee jätkeä. Anna vaan! Ei. Hyvä. Noin mellusta ampuu. Hyvä Ranssi. Joo. level. Niinku minkä. Eve. Anna vaan. Vidi. Mä pisto kanssa. Joo, mälli. Jäi. Ja kerrastaan. Mä en tiedä mistä se tulee, kun mä en näe. Tätä niin tärkeä. Minä... Tää se tommuri. Sinä voin vielä
aseetteen saakin. Oos siinä, niin mä kuulen eka. Ei kattaa eis. Nice. Mikä ramppi on? Okei, joo. Diise 1 on. Jää. Kylyki esä. Kämpiin karaan. Tää omaa juttu. Nelliä ei aivan helposti. Juu. Laittaa heveenit tähän. Mä menee kyllä. Mä en tiedä. Joo! Aalle valo meni venttiin. Perse heti omiin. Ei mennyt venttiin. Vientiin takana. Tää on kyllä. Joho, kolaro painuu. Frances. Hai. Tää ainakin saippua tää mun hiini. Kysykki, ei voi puristaa. No ammu valloissa! Mä ärsyttää, että niitä on kaksi siellä. Miksi me mennään kuivanut? Niin, pitäisikö alkaa savuttamaan? Ai jaa. Tai olla menemättä sinne. Letkisavu ees jotakin. 2 bossia on damidia ja vielä pelkkä dessu. Se on se ego. Eko. Mitä me nähdään ostaa? Ego. Joo, kyllä me tajuu. Ne vihu luulee, että niillä on iso ego. Ai jaa. Nui sanoo. No niin, tuu vuoro. Klippi! Noni bossilla aake midi äkkiä ja se UG äijäntä. Noni siitä, nouskope. Ai! Nouskope, noni hyvä. Ja siitä. Joo, Ei! Mä saan tuo. Ei osu polttoon. Maini yksi. Kuka sinne laittaa pari? Frank! Joo. Joo. Mukava pelätä. Mikä jätkä tää on? DT. Last round! Joo. Siinä on hyvä. Älä liikaa. Mitä sä teet? Jaa. Siinä meni savu. Savusa. Fanaatti ja savu. Älkää. Mitä? Kurmaa round. Otapa klippi. Siis tää on niin Ninja Defus. Kyllä. Oli enää yksi saitti. Toinen saitti. Tunnel. Sulla savu. Noniin. Se on tossa Eikö se rinteessä lähtenyt vielä se yksi? yksi. Joo. Tää on niin ilmanen. Syömis klutsi sit. Joo.